say something about the island. Där är järvi och Åland. You build it yourself? Näinpä mä sitä saarta on rakentanut. Eikä oot. Mutta tehtiin sinne Yeah, he built it. The cottage and the sauna, he did it. Yeah, he's just being modest, but he built it. Nani? Katsotaanpa, onko poikaset sillä linnulla tuossa. Okay. Ei oo kuin munasta. Have they hatched yet already? No. Ei, siellä on munasta. Haluatko kertoa jotakin tästä saarista? Ei. Tämä on saari, mitä tässä on kerrottu. Milloin sinä päätit rakentaa tämän? When did you decide to build it? When my first burnout started. Fair enough. Fair enough. Okay. Was it in the winter or in the summer? Burnout on this. This both. Eka tehtiin tuo laapu tohon jo. Suomalaisethan tykkää syödä makkaraa ja käydä makkarata paistamassa. Ekana tehtiin tuo laavu tuohon ja sitten tehtiin tuo sauna sen jälkeen ja sitten kun saunassa ei ollut mitään pukuhuonetta, niin Munaasilla on tuossa vähän vaatteita tuossa lumihangessa, niin ei ole kovin hauskaa. Niin sitten tehtiin mökki. Ja mökin jälkeen sitten puuliiteri ja vessa. Ja laituri ja terassi ja sitten brasilialainen vaimo ja siinäpä se oli. No niin. 3 vuotta ihan suvussa. Mikä 3 vuotta? Se kun sinä rakensit vai sen ja ääni jo? Okei. Okay. Pähkinät. Ota pähkinä. Aa. No.
Ei sattu. Ei saa. No niin. Kuvaa nyt itse, älä mua kuvaa koko. Kun sinä olet se tähti tästä kanavasta. You know? Star in my ass. He's the star of the channel. We know that. Everybody wants to see Aaro. Everybody loves Aaro. Kun tommonen kaumea suomalainen mies, hei kato. Totta kai. Mm-hmm. Eipä kestänyt tuoli. Pani tuoli paska. See you next time. Pikkusaari Juurikala.